Tästä näin. Kiitos ostoksestasi. 25-30 euroa mun hahmoni päällä. Mitä sinä sanoat? Täällä on joku itkevä lady täällä häkissä. Hello, mä oon Pakpa. Ja niin kuin te näette, jälle olisin vuorossa tätä Dress to Impress, koska niin moni teistä halusi lisää. Joten, jos te haluatte lisää, painakaa sitä tykkäystä. Eli moti nappulaa. Ja sitten myös tilatkaa se kanava. Laittakaa ne ilmoitukset päälle, koska mä kattelin eilen muuten vaan statistiikkaa ja YouTuben mukaan teistä osalla ei ole ilmoituksia päällä, niin kuin mitä pyhää häväistystä tyypit, te missaatte videoita. Äkkiä laittamaan ilmoitukset päälle, niin kuin tääkin. Sitten voitte vaan chillaa, niin kuin tää mun hahmo tässä silleen, Pakpa julkaisi video, no mä tässä sitten katon sen, mä en missaa mitään, jee! Teemana on softie, ja mun käsittääkseni se on taas semmonen kawaii-tyylinen. Niin mun täytyy löytää kaikkea mahdollisimman semmoista pehmeän näköistä. Nää kengät ei nyt oikein, ehkä mä otan nää näin, mikään kengät ei miellytä mua. Pitäis mä ottaa toi nalle? Toi maksaa 1500 toi nalle, anteeks mitä? Tää peli on silleen hassu, että sä voit laittaa niinku päällekkäin asioita. Mut sitten kuitenkin sä et voi laittaa silleen päällekkäin. Ja sit se on silleen niinku, että se näkyy silleen tosi tyhmästi sieltä alta silleen. Ahaa, tyypit, mä en oo ikinä ennen nähnyt tätä, mutta se on kynsilakkaa maassa, että se on niinku lennellyt tosta ja mulla ei oo kasvoja! Holy! Mullahan loppuu aika. Mä en edes tajunnut, että mulla ei oo kasvoja. Mä laitan taas tän saman naaman kuin viimeksi. Hetkonen, anteeksi, mitä? Jotenkin kun mä pelasin siellä Japanissa, niin mulla ei ole mitään muistikuvaa, että se olisi hetkonen tyypit. Mun pitää katsoa mun video tämän jälkeen, koska mä en nähnyt tossa ihmistä. Siinä ei ollut ihmistä silloin, kun mä kuvasin. Tyypit mua pelottaa, siinä ei ollut ihmistä silloin, kun mä kuvasin tätä. Kaikki kävelee paikallaan. Ei mun netti! Mä luulin, että mulla on Japanissa huono netti, mutta siis tää mun kodin netti on niin pestä, että ei härre kuu. No niin, ja nyt jos tää typerä netti toimii, niin teemana on lapsuuden tarinat. No, minähän pukeudun Nalle Puhiksi ja kukaan ei sano mitään muuta. Mun pitää siis tää itsestäni keltanen. Mistä mä nyt... Hetkonen. Tästä on tulee sika. Eiku, joo. Mun pitää löytää semmonen söpö, semmonen mahapaita. Ja mä en uskalla... Sanokaa kommenteissa, voiko tälle hahmolle laittaa miesten vaatteita? Niinku viimeks kun mä laitoin, mun peli kaatui ja mä en tiedä johtuuko se siitä, että mä laitoin miesten vaatteet. Vai mistä se johtuu? Toi varmaan teki jotain doraa tai jotain vastaavaa tossa mun vieressä. Mä tarvitsen semmosen vatsateepaidan. Hei. Minun puh ei ole täydellinen. Jos mä en saa semmoista vatsateepaitaa. Kun mä pelkään, että nämä ihmiset ei tunnista Nalle Puhia. Mä en tiedä mitä ihmisiä täällä on pelaamassa. Niin se on tosi riskialtista, jos ei tunnista Nalle Puhia. Pidetään vaan sit sormet ristissä, että porukka tajuaa, että minä olen Nalle Puh. Hetkonen. Eihän ne voi tajuta yhtään mitään, kun mulla on väärän värinen paita. Tyypit, mä äsken ajattelin liikaa keltaista. Mä olin laittamassa mun Nalle Puhin alasti. Holy, mä olin laittamassa alasti mun Nalle, mikä ja show alkaa! Katsotaan montako mä tunnistan. Tää on ihan sikahauskaa. Ei mitään hajua, kuka tuo on. Ja tosiaan, te muuten opetitte mulle, että tässä pelissä te porukka ette anna kuin yhden tähden ihmisille. Vaikka tässä pelissä koko idea on antaa näitä tähtiä, niin te ootte silleen, mä ainakaan anna tähtiä, ei kukaan anna, joten okei. Te ette saa multa, jos te tuutte munkaan joskus, oi Jasmin Aladdinista. Jos te tuutte joskus samaan peliin munkaan, niin sori, kukaan ei saa multa tähden tähtiä, koska miksi mä pelaisin yksin itteeni vastaan? No niin, siinä olen minä. Siinä olen minä. Kaikki muut on kaikkia Disney-prinsessoja ja mä oon joku Nalle Puh. Kelakkaa sitä tyypit. Kaikki muuta ettei prinsessoja. Ai mä unohdin poseen, no ihan sama. Kaikki muut on se prinsessa sitä, prinsessa tätä, kuka toi on. Toi on prätsi varmaan tai joku vastaava, mutta kaikki muut on tällaisia naishahmoja. Mä tein itsestäni Nallen. Siis kuka tää on?
Anteeksi, mikä tämä hahmo on? Okei, toi on joku Keiju. Mulle ei sano kyllä mitään, mikä Keiju tämä on. Okei, siinä on Helina Keiju. Oh my god, miten cool. Tämä Helina Keiju on 5/5, mutta kun meta on ei tähden tähteä, niin sori, sä et saa multa tähden tähteä. Tämä ei taaskaan sano minulle mitään. No niin, ja voittajat ovat... Helina Keiju tuli toiseksi. Ja niinpä tietenkin. Minä pesin tuota... mä oon 8. toiseksi viimeinen. No haistakaa te pitkät, jos ette tiedä mikä on Nalle Puh. Teidän pitää sivistää itteen, jos olette noin pihalla. Nyt sitten tässä näin, minä koodaan tähän väliin. Kiitos kommenteissa, kun annoitte koodeja. No tota, voitto ei tullut Nalle Puhilla, joten nyt, jos mä en saa voittoa, niin oh my god! Nyt mä aion voittaa. Eli teemana on... niinku semmonen oikein niinku, onko se nyt sitten, mä en oikein, mikä se niinku olisi nimitys, Stratcoat, eli se on niinku semmonen oikein supergootti. Onko täällä semmosia hiuksia? Tää on se huono puoli tässä, kun täällä on niin vähän vaatteita. Olisiko nää söpöt kengät, sit laittaa vaan mustaks, niinku boom, boom. Olisiko nää vähän... nää voi olla vähän tälleen harmaan sävyiset, noin. Toi on itse asiassa ihan söpö. Nyt minä olen täydellinen. Look at me. Look at me. Mä muistan, kun mä lapsena näin tosi paljon just tän näköisiä gootteja joka paikassa. Joten minä tiedän, mitä minä teen. Jos mä en nyt voita, niin oh my god. Toi tuo takana oleva. Mä en meinaa tätä silleen niinku... mä vaan mietin niinku, tiedäksä mikä on gootti? Se näytät joltain kartanon paronittarelta, ehkä kootilta, mutta no... totuuden hetki! Show alkaa! Okei, siinä on hyvin goottista ulkonäköä. Muistakaa tyypit myös, hit the subscribe button, eli tilatkaa kanava, motit pystyyn, koska nyt mä voitan tän teeman. Mitä enemmän moteja, sitä isommalla todennäköisyydellä mä voitan. Aha, täällä on duo. Okei. No siellä tuli gottien gootti taas. Ja sitten tässä on tämä, josta mä just sanoin, että hän on ihan liian värikäs. No niin, ja nyt on sitten me. Joo. En mä tiedä. Mun mielestä mä oon ihan semmonen värikäs semmonen, että ei oo ihan sama kuin muilla. Mulla on lyhyet hiukset. Mä voisin vähän posea sille Mä unohdin äsken posee. Siinä on Draculan toinen tuleminen kirjaimellisesti. Ja voittajat ovat... kaikki muut paitsi minä! Eli monesko mä nyt olen? 6. Come on! Tämä ei nyt vetele! Minä guittaan tästä pelistä ja menen ostamaan robuxia. Ja katsotaan, tuoko raha onnea. Ja koska mä haluan nytten voittaa, niin minä olen tällä Robux-sivulla ja ilmeisesti mä saan joku tyhmän kruununkin, kun mä ostan Robuxia. Voi hyvää päivää. Mut joo, mä ostan sitten tän 120 €, 10 000 Robuxia. Ja jos mä en nytkään voita, tästä näin, la puu. Kiitos ostoksestasi, eli minä ostin nytten sen 10 000 Robuxia. Meni. Nyt mulla on ton verran ja sitten lisää meni. Nyt mulla on semmonen 12 900, meni. Mä otan vielä lisää, meni. Mulla joidaan varaa. Mulla on nyt semmonen 42 952 tämän pelin valuuttaa. Että jos mä en nyt voita näitä teemoja, niin mä en voita ikinä. Ja nyt sitten mennään tällainen ostokierros, eli tää maksaa sen 6 000, no minä ostan sen, kyllä vain. Minä ostin sen, 700, no minä ostan sen. Tän alle maksaa 1 500, minä ostan sen. Ahaa, tämä luksuuri maksaa robuxia. No, minä ostan sen. Täällä on joku tällainen, mun pitää saada tähtiä, holy moly. Onks tää sit maksullinen? Kyllä vai, tämä maksaa. Minä ostin sen. Tämäkin maksaa. Minä ostin sen. Mitä 3 500, noin ruma. Minä ostin sen. No, noin maksaa 50. Mitä?
Miksi? Mitä? Tuokin on minun. Tääkin on mun. Onks tää joku semmonen slotti, missä... Anteeksi, mitä? Mä en tiedä, miksi toi kaikki makso tossa, mutta mulla on enää 19 250. Ja nyt sitten alkaa seuraava teema, jos mä en näillä mun kuteillani. Visual Kei on tosiaan teemana, mutta jos mä en nyt mun kuteillani voita, niin... Sit mä en tiedä enää, miten tässä voi voittaa. No Visual Kei on ilmeisesti semmonen teema, joka antaa mulle aika paljon niinku juttuja, niinku mahdollisuuksia. Tääkin on vähän semmonen niinku mustaa ja kaikkee räikeä. Mä otan tän kalleimman mekon tästä näin. Tyypit, mä huomasin, että täältä jää yhdet ostamatta. 350. Kyllä vai? Wow, wii, nehän sopii täydellisesti. Nyt mä tiedän, mikä hiukset mä laitan. Mä laitan nämä hiukset. Mä oon vaan tällä niinku dark lolita niin sanotusti, koska tässä tyylissä se on okei. Wow, toi on täydellinen. Oh my god, toi täydellinen rosetti päässä. Voiks mä vaihtaa kovoin voi tuo kissan värejäkö? Kissan värejä voi vaihtaa. Oh my god. Entäs tois demonikissa sillä punaiset silmät? Ja jos mä laskin oikein mun päällä, niin on nytte, jos toi maksoi joku 1000 jotain robuxia, niin sehän on joku lähemmäksi 20 €. Olisiko se nyt joku 25-30 € mun hahmoni päällä, joka vähän kirpasee, mutta... Kerraako sitä kirpaistaan ja koitetaan, tuoko raha onnea oikeasti vai eikö? Mulla on tosi varma olo. I gonna win this! Koska mulla on kissa. Ja aika loppuu ja nyt sitten nähdään, miten. No ensimmäinen vaikuttaa hyvältä, koska hän on minun mielestäni vähän meh. Eli mulla on chanssiä. No siinä on liila kaveri. Alright. Mulla on vieläkin hyvin vahva olo. Alright, ja siinä on meikä. Ihalkaa minua ja minun demonikissaani. Mä en tiedä, ehkä mä laitan ton posen tosta silleen ho. Ja ton tosta silleen ho. Ja ton tosta silleen ho. Ho. Alright, siinä tuli afro heti perään. Okei, tää näyttää toimisto niinku ihmiseltä, että hän meni just toimistoon töihin. Voittajat ovat! Mä pääsin kolmanneksi! Ja tuo kaikista tylsin... Porukka, mitä? No kolmas taas. Minä menen tänne nurkkaan häpeämään, koska mitä ihmettä tyypit? Kolmas. Mä käytin oikeaa rahaa ja mä pääsin kolmanneksi. Ja sit tommonen tylsimys, jollain maastokuvia housut pääsi ekaksi. Eli jostain kumman syystä ihmiset on silleen, että joo, mä en anna tähtiä, mut sit joidenkin kohdalla yhtäkkiä annetaan tähtiä, niinku, what do you mean? Mulla on vain 98 tähteä. Really? No niin, ja teemana on nytten maksimalist. Eli ilmeisesti me mennään sitten taas all in näiden värien kanssa. Ja minähän jälleen kerran käytän näitä kovalla rahalla ostettuja juttuja. Eli mun pitää nyt laittaa mahdollisimman paljon roskaa päälle. Tää teema on siitä hirvittävä, että tää on niinku oikeesti semmoinen väri oksen. En minä ton väriä halunnut. Oh my god. Holy moly. Älkää nyt yhtään katsoko minun tyyliäni. Oh my. Okei, mun maksimalist... Mulla on nyt maksimum 18 itemiä mun päälläni. Enempää kuin 18 ei voi olla samaan aikaan päällä. Mulla on kaikki 18 päällä. Mä näytän joltain sekauksia. Mitä olin ensimmäinen? Hello. Minä poseen täällä nyt teille. Tältä näyttää maksimalist.
Eli mahdollisimman paljon roskaa päällä kerralla. Tadaa! Tää taitaa olla minialisti, koska hänellä on todella vähän mitään päällä. No sitten tässä on taas tällainen, sanoisinko, minialisti. No tässä on taas minialisti. Jälleen kerran minialisti. Mä oon ollut nyt ainut, joka on ollut se maksimalisti. Okei, tässä tuli se nakupelle, joka mun pitää sensuroida, koska hän on liian... sas. Siis oikeesti tätä ei kaikki ootte minialisteja. Voittajat ovat... kaikki muut paitsi minä. Jopa nakupelle pääsi toiseksi. Come on! Te ette ymmärrä mistään mitä. Mä olin taas kuudes! Mulla oli 18 tavaraa päällä ja te kehtaatte tehdä noin. Eli toisin sanoen tässä pelissä raha ei meinaa yhtään mitään. Niin kuin oikeassa elämässäkin, raha ei meinaa yhtään mitään. Se ei tuo sulle onnellisuutta, se ei tuo sulle kavereita, se ei tuo sulle perhettä, se ei tuo sulle mitään. Ymmärtäkää se. Mä en tiedä, miten tässä pelissä voi oikein voittaa, jos edes rahaa käyttämällä voitto pysyy kolmos sijassa. Oh my god! Voi nyt kiinnostaa tää teme, mutta mä näin ne kynsilakat siellä ja tälleen, joten mua kiinnostaa nyt enemmän nää kynsilakkojen tarinat. Pitäkää te vaan temenne. Täällä on kierrokaveriporukka, joka futee vaan toisiansa, mutta tässä on nää kynsilakat. Mä pääsin läpi. Mä tipahdin! Wow, mitä? Where is she? Hänen nimensä on kuin minun. Mutta hän on niin erilainen. Sitten täällä on joku kirja. Rakas päiväkirja, kuuleksä mua? Aikaisempi päiväkirja on jossain Deception. Please trust me, L. Ja sitten tuossa on koodi. Mitä sinä sanoa? Täällä on joku itkevä lady täällä häkissä. Nails. Sitten täältä on karannut joku täältä häkistä. Usko minua, mä oon aito. Hän tulee katoamaan. Kukaan heistä ei ole aito. Mitä? Wow, kattokaa miten siisti mekko. Täällä on salainen mekko. Sitä ei tarvitse ostaa. Se on niinku tällainen, että wow. Eli täällä on niinku kokonainen kellari täällä alhaalla. Sitten täällä on joku ovi, mistä ei pääse mihinkään, koska se on laudotettu. Te olette myös kommenteissa puhunut tästä Loresta ja tälleen. Joten sanokaa ihmeessä, jos teitä kiinnostaa, mä voin harkita. Mä en lupaa tutkivani, mutta mä voin harkita perehtyväni tähän ehkä. Mutta tässä on tätä videota. Painakaa tosiaan sitä tykkäystä, jos ette siinä yhdessä vaiheessa painanut, vaikka mä pyysin painamaan ja kannustamaan mut voittoon. Mut painakaa sitä nytten, niin ehkä mä voitan sitten ensi kerralla. Ja muistakaa tilata kanava ja laittaa ne kaikki ilmoitukset päälle, niin te ette missaa sitä kertaa, kun mä voitan tän pelin. Muutenkaan älkää missatko mun mitään videoita, koska... videoiden missaaminen on tyhmää. Mitäs tuo lukee? I'm your bow and get rid of the fuckades are... Okei. Okay. No joo, anyways, hasta la vista, bye bye!